Harva heittää. Mä oon jalo. Hän vai? Juu. Olari! Shoot up, mate. Yes. Oh! Oh! Mm. Oh! Oh! Mulla on smokea, mitä vittu, enkä heitten. Ja paska smokea. Ei vittu. Ei pommi. Jep. Kävi vaan uhrauta. Hyvä. Tää sanois. Fuck! timing. Yeah. Fucking hell. You do classic. Jo nyt. Ai niin jo. Outlem. Oh shit. Mitä helvetta? What the fuck? Mikä? Tommonen ihme. Punainen läiske, kun se on sinuun. No se on vaan muuttunut väriin. Mm-hmm. Death and Decay. Niin, vähän erinäköön. Kulaa. Tää aku kuolee sen. Mitä? Mihin sä kuolit? Vampirit tatsi. Poliisin ruini! Onnistu! Poliisin pitää suhti! Fucking polymorph. Ebin boltti tulee. Se on sellas ilpa. Nyt tulee isoinen makemmin. Niin... Reflektasi. Lo... Penskas repesillä.